Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mulla olisi tarkoitus istuttaa näitä esikylvettyjä taimia. Nyt on kuun mukaan hyvä istutus- ja kylvöaika, mutta jotenkin se on vähän huvittavaa, kun tuolla ulkona on aivan hirveä tuuli vieläkin. Mä tuossa jo laitoin muutaman tarhakukon kannuksen taimen maahan ja kyllä se on hirveä homma laittaa niitä harsoja päälle, kun tuuli koko ajan ravisuttaa. Ehkä ne välttämättä tarvisi niitä harsoja, mutta nyt on kuitenkin ollut vielä aika viileitä noi yöt meilläkin, semmoista 6-7 astetta, niin on se vähän liian kylmä noille kukkien taimille. Eli nyt tänään mä istutan ainakin tuonne kasvihuoneeseen noita tomaatteja. Mulla on tuossa useampaa lajia, nyt en edes ihan muista kaikkia. Katsotaan hetkenä päästä. No niin, eli tässä on kirsikkatomaattia. Sitten on tuommoista minitomaatti, tiny timiä. Itse asiassa toi on keltainen minitomaatti Aztec nimeltään. Ne on myös menossa kasvihuoneeseen, sekä pleksihuoneeseen että tonne muovihuoneeseen. Sitten täällä on lisää kirsikkatomaattia. Kaikki ei varmaankaan mahdu, eikä ole tarkoituskaan. Kurkkuja en vielä taida laittaa. Toki toi ihanteellinen kylvö- ja istutusaika loppuu lauantaina, kun on täysikuu. Sitten pitäisi saada maahan näitä valmiiksi aika pitkällä olevia tsinnioita. Sitten olisi kosmoskukkaa, joita tuossa myöskin pitäisi vähän latvoa. Sitten olisi lisää tsinniaa ja sitten olisi leijonankitaa. Ne on semmoista lajiketta, jota mä en ole ihan varma, että tarviiko niitä latvoa, tai itse asiassa ne tekee yhden kukan, niin ne ei haaraudu. Se voi olla, että ei kannata kaikkia näitä ruveta latvomaan. Tuossa on lisää leijonankitaa. Sitten mulla ja leijonankitaa on edelleenkin lisää. Tomaattin taimia on näköjään täällä ihan yllärinä, vähän ylimääräisiä. Kesäkurpitsaa en laita kyllä vielä avomaalle, jos on näin kylmää. No, ehkä muovisuojaan harson alle. Sitten on muutama minimunakoiso, jotka pitäisi saada sinne kasvihuoneeseen. Lisää tomaattia. Lähteeköhän tää vähän lapasesta? Mies sanoi tuossa viime viikolla, että lähteekö tämä lapasesta, kun hän on vähän joutunut hoitamaan näitä kasteluita, kun mä olen ollut tytön ja hänen vauvan kanssa reissussa. Sitten olisi lisää sitä kosmoskukkaa. Tuolla on sitten siemenestä kasvatettua daaliaa, joka en tiedä, onko niissä jotakin virusta, ne ei kauhean hyviltä näytä. Olisi lisää tarhakukon kannusta. Sitten on saatava nämä basilikat, pikkubasilikat ja normibasilikat maahan jossain vaiheessa. Salvia, pikkubasilikaa. Sitten siellä on itse asiassa yrttiä, jota mä yritin viime vuonna kasvattaa, eli Leonurus cardiaca. Nyt mä en suomenkielistä nimeä muista, mutta tää on semmonen hoitava yrtti. Ja ne on nyt itänyt sitten. Ne on ollut kylmäkäsittelyssä ensin kuukauden ja nyt ne on sitten itänyt. Ne pitäisi tossa antaa pikkusen vielä kasvaa. Ne on aika hentosia. Sitten tuolla on olkikukkaa. Ne on vielä tosi pieniä ne taimet. Ei mitään kiirettä näköjään istuttaa. Olen myöskin kylvänyt maahan suoraan sitä. Lisää taimia takana. Sitten mulla on vielä on noita hetkonen. Nämäkin on kesäkukkia, mutta näitä mä en kyllä nyt varmaan vie avomaalle, koska ne ei nyt leukojat on itänyt aika huonosti. Muutama tossa on. Ne kuulemma kerää ötököitä, niin täytyy laittaa sitten kasvihuoneeseen. Ja sitten pari kääpiöauringonkukan
siementä on itänyt sisätiloissa, eli melko huono itämisprosentti. Sitten olisi näitä daalioita. Näistä voi tehdä sitten uuden päivityksen myöhemmin. Näitäkin on semmoinen 15 erilaista. Ne on tarkoitus laittaa noihin kohopenkkeihin tai noihin lavakauluksiin tänä vuonna. Innostuin daalioidenkin kasvatuksesta. Tällaista tässä suunnitteilla tänään. No niin, sitten pitäisi alkaa istuttaa näitä tomaatteja tänne kasvihuoneeseen. Nämä on nyt pikkasen päässyt venättämään pituutta, joten ne onkin hyvä istuttaa vinoon tänne laatikkoon. Mä oon laittanut tänne laatikkoon tämmöistä villamattoa sen takia, että se vähän paremmin pitäisi kosteutta tuossa astiassa, kun viime vuonna tämä kasvihuone oli ihan törkeen kuuma ja nämä tomaatit vähän kärsi veden puutteesta. Et saa nähdä, miten tämä tänä vuonna nyt sitten toimii. Toivottavasti hyvin. Mä oon kylvänyt nämä tomaatit jossain vaiheessa maaliskuuta, nyt en muista päivämäärää. Puolivälissä suurin piirtein. Ne on nyt ihan sopivan kokoisia istutettavaksi. Tää maa on, tai tää multa, niin tässä on nyt sitten sekaisin Biolanin turpeetonta puutarhamultaa. Sitten tässä on omaa hevosen lantakompostia ja sitten pikkasen kompostoituu savea, joka sattuu olemaan siinä samassa kompostissa. Mä en ole erikseen kompostoitua savea nyt sitten tehnyt tänä vuonna. Täytyisi loppukesästä nyt sitten ottaa se projektiksi. Se on hyvin murenevaa ja oikein muhevaa multaa. Tulisi, jos käyttäisi sitä enemmän. Laitetaan tähän pari näitä kirsikkatomaatteja. Itse asiassa tähän kyllä mahtuisi 3. Tai sitten mä laitan 2 näitä kirsikkatomaatteja ja sitten istutaan tämän Aztec minitomaatin. Eli tää oli se keltainen tomaatti. Ja tää on jo hyvässä kukassa. Sitten pitäisi istuttaa nämä pari munakoisua tonne erillisiin astioihin. Tääkin näyttää ihan hyvältä. Viime vuonna tää mini-munakoiso, baby-munakoiso. Siis ei mulla viime vuonna ollut tätä, vaan jokunen vuosi sitten mulla oli tuolta puutarhatalolta hommattuja munakoison taimia. Ne kukki hyvin kyllä, mutta ne ei kyllä ehtinyt tehdä hedelmää, että saa nähdä miten käy nyt näiden baby-munakoisojen kanssa. No niin, sitten on munakoisojen vuoro. Samaan syvyyteen, missä on tämä itse taimipaakkukin kasvanut. Näissä ei ole vielä kukkia, joten saas nähdä nyt miten sitten käy, ehtiikö tulla tänä vuonna hedelmää. Tämä potti on ainakin ihan täynnä juuria, eli juuret on hyvännäköiset. Ja taas laitetaan sitten samaan istutussyvyyteen. Tämä tarvii vähän lisää multaa. Mä en tykkää näistä mustista istutusastioista, koska ne tuntuu, että ne on vähän kuumia täällä kasvihuoneessa. Pitäisiköhän ne maalata valkoisiksi vai mikähän olisi semmonen hyvä suojaus sitten, ettei se rupea kuumenemaan se musta multa. No tuohon päälle mä ainakin voin laittaa sitä hamppukatetta tai pellettiä, niin se pitää ton maanpinnan vähän viileämpänä. Haetaan tähän lisää multaa. Tää on tämmönen styroksi eristetty astia ja tässä kasvoi viime vuonna toi päärynämeloni. Ja niistä tuli hyvin niitä meloneita viime vuonna, mutta sitten mä yritin talvettaa sen kellarissa ja se selvisi tuonne maaliskuulle oikein hyvin. Siinä tuli uutta kasvuakin, mutta sitten se jostain syystä vaan kuolla kupsahti. Liekö sitten siellä kellarissa, meidän kellaritiloissa ollut liian viileetä. Ei kyllä pitäisi pakkaselle mennä, mutta en tiedä mikä sille tuli, että tämä astia nyt sitten vapautui munakoisojen käyttöön. Sellaista tänään. Istutushommat jatkuu vielä tuossa illasta ja huomenna. Toivottavasti huomenna ei tuule ihan näin kovaa, niin on mukavampi touhuta tuossa
kasvimaalla ja kukkapenkeissä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit, niin paina peukkua. Palataan taas. Moi moi!